Niin. Cortex Power Revisit. Yes. Tästä tulee tosi hieno. Ai, mä en sano tuota... Kuokua. En tiedä, kyllä yhtä, mitä ne tapahtuu. Jos Cortex Powerissa on se vaikeaa saada timat, tässä pitää mennä taaksepäin kenttä aika monesti. Täällä on niin monta reittejä, niin eri reittejä on aina vähän laatikkoa. Joo, sit saada niin invisible akuaku. Jee! Ei teho, ei teho, suoraan. Suoraan ei härnä säkin siitä. Bingo, poika. Se, ei just hyvään kohtaan kyllä loppu. Tykkään tuosta ajoituksesta. Joo. Siellä sininen timantti me on. Tätä ei kannata ottaa, voin sanoa. Pilaa suorituksen. Se on muuten ihan jees, mutta kun se... Sun nopeus kasvaa niin perhanasti, kun tää on tällainen... No esimerkiksi tää laatikko pitkästä. Sillä akuakolla on mahdoton päästä, kun se tuhoaa näitä nää automaattisesti. Sitä käsitä ei voi ottaa. Räjähtäkää kaikki, hyvä. Piti jäädä varmistamaan. Oho. No anteeks, jos mä jäin siihen päälle. Älä rakee. Katso, että mun pyörät loppu just väärässä kohdassa. Tykkään, kun tää pitää mennä takaperin. Oh shit. Yes. Tuhoudu, tuhoudu. Tää on viimeinen kohta, hei. No niin, laatikko brykke. Ja siinä, siellä on nää täältä reunista. Jep. Se oli siinä. Timantti. Kiitos, update saved game. Niin, katsotaan mikä kenttä sitten vedetään. Tältä sairaalta on vedetty kaikki timantit paitsi se Fumbling in the Dark, mutta se vedetään aivan viimeisenä sitten. Sun on se Boulder de... No niin. Ja täällä on sitten Wallhawk, tääkin on sellainen bonuskenttä, minkä tarvii tuon avaamaan. Alright, seuraavaksi vedetään Boulder Dash.